Matin työpaikan virkistyspäivä. Tervetuloa kuuntelemaan tarinaa suomen kielellä. Minä kerron teille tarinan miehestä nimeltä Matti. Matti on hiljattain saanut uuden työpaikan. Hän on nyt logistiikkayrityksen tiiminvetäjä. Tänään Matilla on edessään suuri haaste. Hänen täytyy järjestää hänen tiimilleen virkistyspäivä. Se on päivä, jolloin työkaverit viettävät aikaa yhdessä rennossa ilmapiirissä. Mutta suomalainen työkulttuuri, hiljaiset työntekijät ja yllättävät ongelmat tekevät päivästä kaikkea muuta kuin helpon. Tämä video on tehty erityisesti suomen kielen opiskelijoille. Puhun hitaasti ja selkeästi ja selitän uusia tai vaikeita sanoja tarinan aikana. Voit myös laittaa tekstitykset päälle videon asetuksista. Ota mukava asento, rentoudu ja kuuntele. Aloitetaan. Osa 1. Aamu ja lähtö. On aikainen perjantai-aamu. Kello on vasta 6, mutta Matti on jo hereillä. Hän seisoo keittiössä ja juo kahvia. Mattia jännittää. Hän on hermostunut, eikä hän saa enää unta. Matilla on uusi työpaikka. Hän ei ole enää tavallinen työntekijä, eli duunari, vaan hän on nyt logistiikkayrityksen tiiminvetäjä. Tiiminvetäjä tarkoittaa esimiestä tai pomoa. Matti vastaa nyt omasta tiimistään, eli 10 varastotyöntekijästä. Tänään on erityinen päivä. Tänään on Matin tiimin virkistyspäivä. Virkistyspäivä on päivä, jolloin työntekijät eivät tee tavallisia töitä. He lähtevät yhdessä jonnekin pois työpaikalta. Tarkoituksena on virkistyä, eli rentoutua ja pitää hauskaa yhdessä. Yritys maksaa kaiken. Matkat, ruoan ja ohjelman. Yleensä virkistyspäivä on mukava asia, mutta Mattia se pelottaa. Hän on suunnitellut koko päivän ohjelman yksin ja hän toivoo, että kaikki menee hyvin. Kello 8 Matti saapuu logistiikkakeskuksen parkkipaikalle. Sinne on tilattu suuri tilausbussi. Tilausbussi tarkoittaa bussia, joka on vuokrattu vain yhdelle ryhmälle. Tiimin jäsenet seisovat bussin ulkopuolella ja odottavat. Sää on harmaa ja sateinen. Huomenta kaikille, Matti sanoo ja yrittää hymyillä iloisesti.
Ovatko kaikki valmiina lähtöön? Matti kysyy. Suurin osa tiimistä hymyilee takaisin, mutta yksi mies seisoo hiljaa kädet ristissä. Hän on Kalle. Kalle on vanhempi varastotyöntekijä. Hän on tehnyt samaa työtä yli 20 vuotta. Kalle ei pidä muutoksista, eikä hän pidä virkistyspäivistä. Mä en ymmärrä, miksi meidän pitää mennä jonnekin mökille istuu? Kalle mutisee vihaisesti. Varastolla on paljon kiireellistä duunia. Tää on täyttä ajanhukkaa. Ajanhukka tarkoittaa jotain sellaista, mikä on turhaa. Jotain, mihin ei kannata käyttää aikaa. Kalle ajattelee, että virkistyspäivä on turha. Matti vetää syvään henkeä. Hän tietää, että tiimin vetäjän täytyy pysyä rauhallisena. Kalle, mä tiedän, että varastolla on kiire, Matti sanoo ystävällisesti. Mutta me ollaan tehty tosi paljon duunia viime kuukausina. Me ansaitaan pieni tauko. Tänään heidän ainoa työnsä on levätä. Kalle tuhisee, mutta hän nousee bussiin muiden mukana. Bussimatka kestää noin tunnin. He ajavat pois kaupungista kohti merta. Matti istuu bussin etuosassa. Hänellä on sylissään kannettava tietokone. Matti avaa tietokoneen ja katsoo päivän ohjelmaa. Virkistyspäivä on jaettu aina 2 osaan. Ensin on virallinen osuus. Virallinen osuus tarkoittaa työasioita. Matin täytyy pitää esitelmä, ja se jännittää häntä eniten. Hänen täytyy esitellä tiimille henkilöstötutkimuksen tulokset. Henkilöstötutkimus on pitkä kyselylomake. Se on kysely, johon kaikki työntekijät vastaavat anonyymisti. He kertovat, onko työ kivaa, onko heillä liikaa stressiä ja millainen heidän pomonsa on. Anonyymisti tarkoittaa sitä, että kukaan ei tiedä, kuka on kirjoittanut mitäkin. Matti lukee kyselyn tulokset uudelleen. Kyselyn mukaan tiimin jäsenet ovat stressaantuneita ja kiireisiä. Lopulta bussi pysähtyy. He ovat saapuneet perille. Edessä on suuri ja hieno merenrantahuvila. Huvila on iso ja kallis mökki, jossa on usein kokoustila ja suuri sauna. Osa 2. Virallinen osuus ja suomalainen hiljaisuus.
Tiimi menee sisälle huvilaan. Huvilassa on suuri neuvotteluhuone, eli kokoustila. Neuvotteluhuoneessa on pitkä pöytä ja valkokangas. Valkokangas on se iso valkoinen kangas seinällä, johon heijastetaan kuvia ja tekstiä tietokoneelta. Matti avaa tietokoneensa ja aloittaa virkistyspäivän virallisen osuuden. No niin, huomenta vielä kaikille. Aloitetaan päivä. Käydään ensin läpi henkilöstötutkimuksen tulokset. Matti sanoo ja yrittää hymyillä. Kaikki istuvat hiljaa. Kukaan ei sano mitään. Kukaan ei edes nyökkää. Tämä on hyvin tyypillistä suomalaisessa työkulttuurissa. Virallisissa palavereissa ihmiset ovat usein täysin hiljaa. He vain kuuntelevat ja tuijottavat. Tuijottaa tarkoittaa sitä, että katsoo jotakin pitkään, vakavasti ja räpyttämättä silmiä. Matille tämä hiljaisuus on vielä uutta. Hän kokee pienen kulttuurisokin. Matti on huolissaan ja luulee, että tiimi on vihainen hänelle. Matti vaihtaa diaa ja jatkaa esitelmää. Kuten tästä kaaviosta näkyy, tulokset osoittavat, että tiimin jäsenet ovat stressaantuneita ja kiireisiä. Matti sanoo vakavasti. Hän pitää tauon. Hän odottaa, että joku sanoisi jotain. Hän odottaa keskustelua. Hän odottaa, että joku kommentoisi asiaa jollakin tavalla. Mitä mieltä te ootte tästä? Onko teillä liikaa töitä varastolla? Matti kysyy. Huoneessa on täysin hiljaista. Vain ilmastointilaite hurisee katossa. Kalle katsoo kelloaan. Eräs tiimin jäsen katsoo ulos ikkunasta. Kukaan ei halua puhua ongelmista ääneen kaikkien edessä. Matti ymmärtää nopeasti, että virallisessa palaverissa asioiden käsittely on hidasta ja jäykkää. Jäykkä tarkoittaa tässä sitä, että tunnelma ei ole rento. Ihmiset jännittävät. He eivät halua puhua ääneen kaikkien kuullen. Okei, ehkä me voimme puhua tästä myöhemmin, Matti sanoo ja yrittää pelastaa tilanteen. No lopetetaan tämä virallinen esitelmä tähän. Seuraavaksi meillä on ohjelmassa hieman tiimityöskentelyä.
Osa 3. Konsultin leikit ja Kallen mitta täyttyy. Yhtäkkiä neuvotteluhuoneen ovesta astuu sisään Jari. Jari on työhyvinvointikonsultti. Konsultti on ihminen, joka tulee yrityksen ulkopuolelta neuvomaan, miten asiat pitäisi tehdä. Matti on palkannut Jarin vetämään aamupäivän ohjelman. Jari on todella energinen. Ehkä vähän liiankin energinen. Hän hymyilee leveästi, taputtaa käsiään yhteen ja puhuu kovalla äänellä. Hei kaikki huipputyypit! Mahtavaa nähdä teidät täällä! Nyt me pelataan vähän tiimipelejä ja nostetaan meidän yhteishenkeä. Jari huutaa iloisesti. Yhteishenki tarkoittaa sitä, miten hyvin ryhmä toimii yhdessä ja millainen fiilis heillä on. Kalle huokaa syvään. Huokaus on ääni, jonka ihminen tekee, kun hän hengittää raskaasti ulos. Sitä käytetään usein, kun ihminen on kyllästynyt, turhautunut tai tosi väsynyt. Kalle on hyvin turhautunut. Jari laittaa pöydälle outoja tarvikkeita. Hän antaa jokaiselle ryhmälle paketin kuivaa spagettia ja pussillisen vaahtokarkkeja. Vaahtokarkki on pehmeä ja makea karkki, jota usein paistetaan nuotiolla. Teidän tehtävänne on rakentaa mahdollisimman korkea torni näistä tarvikkeista. Ryhmätyö on tärkeää. Aikaa on 10 minuuttia. Aika alkaa nyt! Jari selittää innoissaan. Aikuiset varastotyöntekijät katsovat toisiaan hämmentyneinä. Sitten he alkavat hitaasti rakentaa tornia spagetista ja karkeista. Tunnelma on kiusallinen. Kiusallinen tarkoittaa sitä, että ihmisiä vähän hävettää ja heillä on epämukava olo. Kalle yrittää kiinnittää yhtä spagettia vaahtokarkkiin, mutta spagetti katkeaa. Kalle yrittää uudestaan, mutta koko torni kaatuu ja menee rikki. Se on Kallelle viimeinen pisara. Viimeinen pisara on sanonta, joka tarkoittaa, että ihminen ei kestä enää yhtään enempää. Voi luoja, Kalle sanoo kovalla äänellä ja heittää loput spagetit pöydälle. Tämä on aivan naurettavaa. Me olemme aikuisia ihmisiä, emmekä mitään päiväkotilapsia. Varastolla on valtavasti oikeita töitä ja kova kiire. Ja me leikitään täällä ruualla. Kalle huutaa. Naurettava tarkoittaa jotain sellaista, mikä on tyhmää tai typerää.
Kalle nousee ylös tuolista, ottaa takkinsa ja kävelee ulos kokoushuoneen ovesta. Ovi pamahtaa kiinni. Huoneeseen tulee taas aivan hiljaista. Konsultti Jari näyttää hämmentyneeltä. Matti joutuu nyt todella hankalaan tilanteeseen. Hänen täytyy olla hyvä johtaja ja ratkaista konflikti. Konflikti on riita tai erimielisyys. Matin täytyy puhua Kallelle. Anteeksi, mä käyn katsomassa, että onks kaikki hyvin. Matti sanoo muille ja lähtee ulos Kallen perään. Osa 4. Keskustelu rannalla ja ruokakriisi. Matti kävelee ulos huvilasta. Ilma on raikas ja viileä. Hän näkee Kallen seisomassa laiturin päässä. Kalle tuijottaa harmaalle merelle ja polttaa tupakkaa. Matti kävelee hitaasti Kallen luo. Kalle, onks kaikki hyvin? Matti kysyy varovasti. Kalle on hetken hiljaa. Sitten hän kääntyy katsomaan Mattia. Kallen ilme ei ole enää vihainen, vaan pikemminkin väsynyt. Älä huoli, Matti. En mä sulle ole vihainen, Kalle sanoo tasapaksulla äänellä. Mua vaan turhauttaa. Turhauttaa tarkoittaa sitä, että tuntuu pahalta, kun asiat eivät suju tai ne tuntuvat turhilta. Varastolla on valtava kiire. Meillä on liian vähän työntekijöitä ja liikaa paketteja. Ja sitten me tullaan tänne rakentaa torneja spagetista. Se tuntuu siltä, että meitä ei arvosteta, Kalle sanoo. Arvostus tarkoittaa sitä, että ihmisiä pidetään tärkeinä ja heidän työtään kunnioitetaan. Matti nyökkää. Hän ymmärtää nyt Kallea paremmin. Joo, sä oot oikeassa, Kalle. Se leikki oli ehkä vähän huono idea, Matti myöntää. Mä vain halusin, että meillä olisi hauskaa. Mutta mun tärkein työ on kuunnella teitä. Mä haluan, että töissä on hyvä olla, Matti sanoo. Kalle hymähtää ja tumppaa tupakkansa. Tumppaa tarkoittaa, että hän sammuttaa tupakan. Sitä mä arvostan, että sä tuut tänne puhumaan suoraan, Kalle sanoo. Mennään takaisin sisään. Mulla on nälkä. Matti tuntee helpotusta. Helpotus on tunne, joka tulee, kun suuri huoli poistuu.
Miehet kävelevät yhdessä takaisin huvilaan. Juuri silloin pihaan ajaa pakettiauto. Se on catering-yritys. Catering-yritys on yritys, joka valmistaa ja toimittaa ruokaa juhliin tai tapahtumiin. Hienoa! Ruoka on täällä, Matti huudahtaa. Matti ja catering kuski kantavat suuret ruokalaatikot keittiöön. Tiimi kerääntyy pöydän ympärille. Kaikki ovat nälkäisiä. Matti alkaa purkaa laatikoita. Tarjolla on uuniperunoita, lohta ja paahtopaistia. Tuoksu on herkullinen. Mutta sitten Matti pysähtyy. Hän etsii pientä laatikkoa, jossa pitäisi lukea erikoisruokavaliot. Erikoisruokavalio tarkoittaa sitä, että ihminen ei voi syödä tiettyjä ruoka-aineita, esimerkiksi allergian tai eettisten syiden vuoksi. Matin tiimissä on 2 vegaania, Tiina ja Janne. Vegaani on ihminen, joka ei syö mitään eläinperäistä, kuten lihaa, kalaa, maitoa tai munia. Matti tarkistaa kaikki laatikot uudelleen. Hän tuntee, kuinka hiki nousee otsalle. Anteeksi, missä on vegaaninen ruoka? Matti kysyy catering kuskilta. Kuski katsoo tilauslistaa ja raapii päätään. Voi ei, tässä lukee vaan liha ja kala. Vegaaninen ruoka on unohtunut keittiöön. Meillä on ollut siellä tänään kova hässäkkä, kuski sanoo pahoitellen. Hässäkkä tarkoittaa kovaa kiirettä, sekasortoa tai epäjärjestystä. Tiina ja Janne katsovat tyhjiä lautasiaan. Matti näkee heidän kasvoillaan pettymyksen. Pettymys on paha mieli, joka tulee, kun toive ei toteudu. Aamu on ollut raskas ja nyt osa tiimistä jää ilman ruokaa. Ei se mitään, Matti. Me voidaan syödä vähän salaattia, Tiina sanoo hiljaa, mutta Matti näkee, että häntä harmittaa. Ei se käy päinsä, Matti sanoo päättäväisesti. Päättäväisesti tarkoittaa, että hän on tehnyt vankan päätöksen. Tänään on virkistyspäivä ja kaikilla on oikeus hyvään ruokaan. Minä hoidan tämän, Matti sanoo ja ottaa puhelimen taskustaan. Hän tietää, että lähimpään ravintolaan on pitkä matka, mutta hänen on pakko improvisoida. Improvisoiminen tarkoittaa sitä, että keksii ratkaisun nopeasti, ilman valmista suunnitelmaa. Mä tilaan teille taksilla pizzat lähimmästä pizzeriasta,
Matti ilmoittaa. Ja mä tilaan vähän ylimääräistä myös muille, jos joku on vielä nälkäinen. Kalle naurahtaa pöydän päässä. Pizzaa ja saunomista. Se kuulostaa jo enemmän virkistyspäivältä kuin spagettitornit, Kalle sanoo. Matti huokaisee. Hän soittaa pizzeriaan ja tilaa 2 suurta vegaanista pizzaa. Nyt hänen täytyy vain odottaa, että pizzat saapuvat. Hän toivoo, että saunassa tunnelma vihdoin muuttuu rennommaksi. Osa 5. Sauna, palju ja suomalainen hölötys. Ilta saapuu. Pizzat on syöty ja kaikki ovat vihdoin kylläisiä. Kylläinen tarkoittaa, että vatsa on täynnä, eikä ole enää nälkä. Nyt alkaa virkistyspäivän odotetuin ja epävirallisin osuus, saunominen. Suomalaisessa työelämässä on yksi todella hauska ja erikoinen sääntö. Neuvotteluhuoneessa kaikki ovat hiljaa, mutta virallisen osuuden jälkeen, kun jää on murtunut, kaikki puhuvat. Kun suomalaiset ottavat työvaatteet pois ja menevät kuumaan saunaan, he rentoutuvat täysin. Jäykkä ja virallinen tunnelma katoaa kokonaan. Matti kävelee ulos huvilan terassille. Terassilla on suuri palju. Palju on iso, pyöreä puutynnyri, jossa on lämmintä vettä. Se on ulkona ja sieltä voi katsella merta. Paljussa istuu jo muutama tiimiläinen. Myös Kalle on siellä. Matti kiipeää lämpimään veteen. Ilma on kylmä, mutta paljussa on ihana istua. Kalle katsoo Mattia ja hymyilee vähän. Hän ojentaa Matille tölkin kylmää juotavaa. Hei Matti! Mä haluun vielä kerran pyytää anteeksi, Kalle sanoo. Mun käytös aamulla oli epäkohteliasta. Stressi vaan purkautui, Kalle sanoo. Purkautua tarkoittaa tässä sitä, että pitkään jatkunut stressi ja paha mieli tulevat yhtäkkiä ulos, vähän kuin tulivuori purkautuisi. Ei se mitään, Kalle, Matti vastaa ja kilistää tölkkiä Kallen kanssa. Mä ymmärrän. Me kehitetään varaston työvuoroja ensi viikolla. Mä lupaan. Yhtäkkiä Matti huomaa jotain hauskaa. Koko tiimi puhuu, hymyilee ja nauraa. Janne ja Tiina hölöttävät taukoamatta. Hölöttää on puhekielen sana, joka tarkoittaa sitä, että ihminen puhuu paljon, rennosti ja nopeasti. He hölöttävät omista harrastuksistaan, perheistään ja koiristaan.
Matti on ihmeissään. Aamulla kokoushuoneessa samat ihmiset tuijottivat hiljaa seinää, mutta nyt he kertovat vitsejä ja tarinoita elämästään. Matti kokee jälleen uuden kulttuurisokin, mutta tällä kertaa se on erittäin positiivinen shokki. Hän huomaa, että suomalaiset kyllä puhuvat mielellään. He vain tarvitsevat siihen oikean paikan ja muutaman virvoikkeen. Ja se paikka on usein sauna tai palju. Matti katsoo tiimiläisiään. Hän ymmärtää nyt tärkeän asian johtajuudesta. Johtajuus ei ole sitä, että näyttää hienoja PowerPoint-kuvia kokoushuoneessa. Tai pakottaa ihmiset leikkimään spagetilla. Johtajuus on sitä, että kuuntelee ihmisiä, ratkaisee ongelmia, esimerkiksi tilaa pizzaa, kun on nälkä, ja astuu alas norsunluutornista istumaan paljuun tiimin kanssa tasa-arvoisena. Tasa-arvoinen tarkoittaa sitä, että kaikki ovat yhtä tärkeitä, eikä pomo ole muita parempi. Matti nojaa taaksepäin, sulkee silmänsä ja rentoutuu. Aamu oli täysi katastrofi, mutta lopulta tästä tuli täydellinen virkistyspäivä. Kuuntelet kanavaa Simple Finnish Stories. Tämä oli tarina Matin työpaikan virkistyspäivästä. Toivottavasti opit paljon uusia sanoja. Kiitos, että kuuntelit. Nähdään seuraavassa videossa.